Tervetuloa kauhukalenterin pariin. Minä olen Viikaten Vilho ja minä puhun teille kauhuelokuvista. Tällä kertaa en puhu vain yhdestä kauhuelokuvasta, minä puhun kolmesta kauhuelokuvasta. Nimittäin mulla on tässä Vinegar-syndromen tuossa kevään korvilla julkaisema Televised Terror. Tässä on kolme kauhuelokuvaa sitten tähän. Ja nämä on näitä Televised Terror, eli siis niin kuin nämä on 80-90-luvun näitä niin kuin TV-elokuvia. Ja sitten ilmeisesti tämä on volume 1, tämä Televised Terror volume 1, niin ilmeisesti Vinegar-syndrome meinaa muitakin sitten tällainen televisiokauhuelokuvia julkaista sitten. Mutta tässä tosiaan katsotaan, mitä tässä ensimmäisessä on. Ja nyt täytyy niin kuin lähtökohtaisesti sanoa, että nämä kaikki on vähän tämmöisiä niin kuin murhamysteeriä, mysteerielokuvia, dekkarielokuvia tämmöisiä. Ja siis lähtökohtaisesti nämä on semmosia, mitkä ei mua niin kuin oikeasti kiinnosta. Siis mä en ole vittu ikinä tykännyt mistään Herkule Poirotista tai Agatha Christieistä. Mä vittu, en ole ikinä lukenut jotain näitä niin kuin dekkarikirjoja tämmöisiä. Niin kuin siis mua ei vaan nyt kiinnosta. Se on mun henkilökohtainen preference ja that's it. Että niin kuin mä tykkään sitä enemmän. Siis varmasti on paljon hyviä niin kuin esimerkiksi televisio on tehty niin kuin kauhu- ja science fiction elokuvia kyllä, mikä varmasti niin kuin on hyviä sitten, niin kuin ansaitsee kyllä Blu-ray-käsittelyn, mutta tässä nyt oli tämän tyylisiä. Käydään sitten läpi, että mitäs täällä oli. Ensimmäisenä meillä oli tässä Calendar Girl Murders, William A. Grahamin ohjaama elokuva vuodelta 1984. Joo, tässä näyttelee Tom Skerritt kyttää, joka menee sitten tutkiin tämmöistä Playboy-tyylisen kalenteri. Tämmönen Playboy Pupu Mansioni, missä nää kuvaa tämmöstä niinku miestenlehtikalenteria sitten joo. Koska siellä joku sitten murhailee sitten näitä kuun, kun on vaikka niinku helmikuun tyttö, maaliskuun tyttö, toukokuun tyttö, jne. Niin joku murhailee niitä sitten kuukausijärjestyksessä siinä sitten joo. Ja Sharon Stone sitten näyttelee sitä yhtä näistä miss jotain näistä, mikä se kuu nyt olikaan, en muista. Mutta niin kuin sitten tämä Tom Skerritt alkaa sitten suojelemaan nuorta simpsakkaa Sharon Stone. Joo, kyllä. Mutta siis tässä elokuvassa ei ole mitään raflaavaa. Siis murhia ei todellakaan näytetä. Eikä siis todellakaan, niin kuin, kun nämä on, kuvataan näitä, niin kuin, näitä tiedätkö, niin kuin, kalenterityttökuvauksia, niin siellä ei kukaan ei todellakaan ole alasti. Siis mä itse asiassa ihmettelin, kun ne puhuu sillä tavalla siinä. Kaikki, että kuka menee ilman vaatteita niin kuin, ottaa valokuvia, niin kuin, haluaa olla lehdessä ilman vaatteita. Mutta siis nämä on tosi kilttejä ne kuvat, mitä ne kuvaa. Ne on bikinit päällä täällä näissä kuvissa. Sitten mä ajattelin, että joo, niin tää on kato TV:tä varten tehty elokuva, niin tässä ei niinku edes saa vihjata sitä, ne on oikeesti alasti, paitsi että niinku joku puhuu siitä. Ihan paskaa, tämmönen vitu typerä vitu moraalinen huntu on tässä kokonaan, kaikilla vitu hahmoilla, jopa Tom Skerritillä, joka on naimissa oleva kyttä, ja sitten Sharon Stone koittaa iskeä sitä, ja Tom Skerritt on se, vittu, ei kiinnosta, niinku just tämmönen vitu kristilliset niinku arvot on tässä hyvin vahvana, joten niinku näillä aineksilla voitte kuvitella, kuinka paljon tää kiinnosti, niin kuin ei vittu yhtään. No siis se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se nähdä niin kuin Tom Skerritt ja Sharon Stone, kummakin vetää hyvin, näyttelee hyvin, ja eikä tässä mun mielestä niin kuin sinänsä vikaa ole tässä elokuvassa, siis siinä, että niin kuin, tämä on hyvin tehty, hyvin kuvattu, ja tällä etenee kuin oikea elokuva, ja jos tää niinku tulee televisiosta, niin ei kai sitä nyt haittaisi katsella, jos ei tosiaan muutakaan tekemistä. Mutta niinku as you may or may not know, niin mulla on tässä ihan sikana kaikkia filmejä. Tää on nyt semmonen, mikä ei olisi mun preferenssi. Ja siis se löytyy niinku, ehkä niinku suurin vika löytyy täältä niinku mun korvien välistä. Eli siis tän tyyliset elokuvat ei oo meikäläisen kuppiteetä. Mä antaisin tälle niinku siis heikon 2 tähteä, että niinku siis Movie of the Week TV:ssä, niin varmaan on silloin 84 on kuumaa paskaa tämmönen, mutta niin kuin, ei vittu, että jos niin kuin kattelee, mä laitan 2021, niin kattelee näitä 3 vielä putkeen, niin on sellainen, että ei suutun. Itse asiassa mulla meni silleen, että mä katsoin 1.5 sen perään heti, ja sitten mulla kesti viikko, että mä jaksoin palata siihen, mutta kyllä mä palasin. Ja seuraavaksi oli sitten The Child of the Night, eli tää oli se elokuva, joka jäi puoleen väliin. Kuten tästä kuvasta voi nähdä, niin tässä on nuori Elijah Wood näyttelee. Miltäs vuodelta tää oli?
90. Nuori Elijah Wood, joka nähtiin Back to the Future 2. Se, mikä sanoo Marty McFlylle, it's like a baby story, kun se näyttää siellä 80-luvun baarissa sitä Wild Gunman-peliä. No anyway. Se näyttelee tässä semmoista poikaa, joka näkee, kun hänen isänsä tapetaan sitten, kun ne on käymässä siellä sen iskän firmassa siellä, joku on hakemassa kassakaapista jotain paskaa siellä. Sitten semmoinen koukkukäsi tappaa sitten sen äijän ja se menee piiloon ja se on ainoa todistaja. No, kuinka ollakaan, Tom Skerritt on jälleen poliisi. Siinä on meidän taas Tom Skerritt poliisi. Ja tota noin, niin se sitten palkkaa, tai siis niin, siinä on semmoinen, Los Angeles on ilmeisesti yksi lasten psykiatri, jota poliisi käyttää hänen palveluksiaan, mutta se on semmoinen lasten psykiatristi, joka ei pysty tekemään työtään, koska hänellä on trauma siitä, että kun lentokone tippui koulun piha, niin se huolsi näitä lapsia sitten niiden traumoista, ja sitten se ei kiinnittänyt liikaa huomioon, niin yksi heistä tappoi sitten itsensä. Joten hän syyttää itsensä tästä, eikä voi näin ollen sitten hoitaa tätä Elijah Woodin keissiä, ja sitten niin kuin, vittu, eikö siellä ketään muuta oikeasti vittu Los Angelesissa vai Torontossa, kun tämä on kuvattu, mutta niin kuin anyway. No anyway, varmaan Tampereellakin löytyy niin kuin, varmaan kymmeniä lasten psykiatreja kyllä niin kuin helposti, mutta ilmeisesti tässä kaupungissa, mikä on suurkaupunki, ei ole ketään muuta. Ja sitä psykiatria esittää sitten toi Season Hubley, eli se oli muistaakseni Kurt Russellin kanssa naimisessa joskus, mutta niin, no ei sitä mitään. Mutta niin kuin, kuten arvata saattaa, tämä trauma sitten kyllä ratkaistaan tämän psykiatrin osalta ja sitten myös niin kuin Tom Skerritt ja täällä psykiatrilla vähän tulee sellaista vipinää siinä totta kai, että tää on niin, niin hohojaa, että niin kuin, siis sä tiedät tosiaan, että okei, siis et sä nyt varmaan välttämättä osaa arvata, että kuka se murhaaja on. Niin kuin tässäkin niin kuin katsoja houkuteltiin arvaamaan murhaajaa tässä Calendar Girl Murderissa, mutta niin kuin, I don't care, niin kuin, ihan sama mulle. Ja siis yleensä näissä filmeissä murhaaja vielä on semmonen niin kuin henkilö, joka niin kuin tarkoituksella on semmonen mahdoton arvata. Esimerkiksi tässäkin se murhaaja on semmonen, että mä en edes tajuta, ai tää oli hahmo oikeesti. Se oli näkynyt ehkä 3 kohtauksessa. Ei se oli se, mä johdin tahalta ja hartaa. Joo, niin joo. Se oli se hämymurhaaja, joo. Mutta tässäkin joo, se murhaaja on semmonen, että niin kuin, olisitko arvannut, no olimme todella nokkelia, koska sinä et varmasti olisi arvannut tätä murhaajaa, kuka se sitten on, joo. Mutta niin kuin, joo, antaisin tällekin heikot 2 tähteä, että niin kuin, kyllähän sen kattoo ennen kuin turpaansa ottaa, mutta niin kuin, ei saatana. Ei saatana, en tiedä kyllä mitä pitäisi tapahtua, että noin uudestaan kattoisi. Ja viimeinen tässä boksissa sitten oli tämmönen, mulle siis viimeinen, niin oli Are You in the House Alone? Eli tästä voisi saada niinku käsityksen, että tää on joku tämmönen slasheri, lastenhoitaja slasheri, että joku metsästää tämmösiä lastenhoitajia vähän niinku Halloweenissa, mutta ei todellakaan. Tää ei mun mielestä edes ole thrilleri, eikä mikään terror-elokuva, vaan siis tää on draama-elokuva. Vähän tämmönen coming to age draama-elokuva tästä nuoresta muijasta, joka sitten nää niinku juttelee kavereiden kanssa rakkaudesta ja seksistä ja vähän niinku tällä. Ja sitten tässä on tää raiskaus, niin niin sitä sitten selvitellään, kuka se raiskaaja sitten on. Mutta siis niinku jotenkin jännästi, vaikka tää ei ole terror-elokuva eikä mitään, niin mun mielestä tää oli niinku selkeästi tämän boksin kiinnostavin elokuva. Siis lähinnä siis siinä, että tää ei oo mikään tämmönen kyttä eikä niinku arvailla mitään. Ja päähenkilö on nimenomaan tää nuori muija sitten. Ja siis niinku ihan hyvä, ihan ok nuorisodraama tämä oli kyllä. Ja tässä on nuori Dennis Quaid sitten kans pienessä roolissa sitten, että näyttelee tämmöistä sikailijaa sitten, että lieneekö tämä Dennis Quaidin ensimmäisiä rooleja. Mutta niinku, vaikka tää nyt oli ehkä paras näistä, niin ei se ole kyllä silti kauheasti sanottu, että mä antaisin tälle ehkä 2,5 tähteä, tai heikon 2,5 tähteä kyllä, että niinku, semmonen elokuva, että kyllä sen kerran katto. Movie of the Week, niinku, semmonen TV-elokuva, että niinku, sieltä tulee yksi elokuva viikossa, niin silloin sä varmaan kattelet, että mutta niin kuin, that's it. Tämä on muuten julkaistu myös Suomessa. Mun tietääkseni näitä ei ole julkaistu Suomessa, mutta tämä on julkaistu Suomessa nimellä Luojen tähden älä ole yksi. Mulla on se Big Partnerin julkaisema VHS, enkä todellakaan ollut aikaisemmin kattonut, joten olin sillä, että jaa, mulla oli tämä ollut jo vuosikausia, varmaan 10 vuotta, mutta ei ollut paljon kuule kiirettä kattella sitä, eikä todellakaan ole kiirettä kattella tätäkään uudestaan kyllä. Mä, niin,
eikä mitään näistä. Kyllä tää oli, tämmönen paketti, mutta hei, nice try ja vähän niinku kiva siitä. Mä arvostan sitä, että Vinegar Syndrome tekee tämmösiä vähän erikoisia tempauksia sitten. Niin toivoisin kuitenkin, että ehkä seuraavalla kerralla sitten mentäis oikeesti siihen science fiction kauhuosastolle sitten, yliluonnollisiin osastoihin, eikä näitä tämmösiä niinku dekkarihommia, että niinku pretty please. Tää on mun mielipide tästä aiheesta. Ei mitään, hei. Viikate Vilho kiittää, että jaksoit katsella tämän jakson.